Hurrikaani TV aamujäällä Valtteri Hotakainen. Näin lauantai-päivä ja ensimmäinen kotipeli tällä kaudella Jyppaidassa. Mitkä on fiilikset? No, todella hyvät, että ei tässä paljon parempaa voi olla, että huhujen mukaan mökki aika lailla täynnä ja sarjakärki vastassa, niin mikä se hienompaa? Tänään nimenomaan sarjakärki, niin kuin sanoit, Oulun Kärpät, todellinen mittari joukkueelle kuin joukkueelle. Kyllä näin on, että vahvaa jaksoa on pelannut, että en tiedä montako voittoa on putkeen, eilen tosi hävisivät, mutta ennen sitä, että on niin kuin kevättä ajatellen tosi kova mittari. Millä aseella Kärpät kaatuu tänään? No, me pidetään meidän hyvä liike päällä eikä päästetä niitä kontrolloimaan kiekkoa liikaa ja isketään sitten paikoista kiekkoa sisään. Ei muuta kuin tsemppiä illan peliin. Kiitos.